No, tästä saadaan alusta vielä otettua varmaan matskua pätkittyä tarvittaessa. Katsotaan, mennäänkö me suoraan tästä aiheeseen. Näkyykö Inka-Sofia siellä sulle yleisöä? Mulla tällä hetkellä ei tule näkymään. Juu, kyllä täällä on jo porukkaa. No niin, se vaan ei tänne muuruudulle näy, joten siinä tapauksessa pidemmittä yskähtelyitä ja ihmettelyitä täältä Jyväskylän suunnilta puhalletaan taas vähän ilmaa vihreiseen takkiin ja tervetuloa ja hyvää huomenta nyt sitten jokaiselle linjoilla olevalle. Olette saapunut tänne KasvuOppenin järjestämään webinaariin ja aihe seisoo siinä teidän silmien edessä ruudulla. Mun nimi on Teo ja tosiaan edustan KasvuOppen-tiimiä tänään ja Inka-Sofia tuossa nyt kävi pikaisesti äänessä sillä tervehtimässä myös matkassa mukana, mutta erityisesti sitten saadaan kohta saatella lavalle meidän asiantuntijan päivän Reima Linnanvirta ja päästetään sut hetken kuluttua ääneen. Ehkä tähän alkuun haluan vaan kuulijoille siellä kaikkialla muistuttaa, että nyt on niitä ajatuksia, kysymyksiä, jotain keskeneräisiä suunnitelmia tai epämääräisiä ajatuksia, mistä voisi ehkä kysyä tai minkälaisia vinkkejä, minkälaisia konkreettisia keinoja nyt sitten Reimalta vois kysästää ja käyttää tätä hetkeä hyödyksi, niin kirjalkaa meidän tuonne Zoomin chattiin, nostakaa sieltä chat-ikonilla ja saatte näkyviin, jos ei kenttä jo siellä valmiiksi näy. Lyhykäisyydestä käytän vielä omaa aikaani nyt tähän alkuun siitä, että haluan antaa pari vinkkiä ehkä sparrauksesta ja bisneksen parantamisesta noin niin kuin kokonaisuudessaan, niin vahvasti ollaan taas tänään oppimisen äärellä. Olette kaikki tänne matkaan löytäneet ja linjoille päätyneet joko tässä hetkessä tai sitten kuuntelette jälkeenpäin. Molempi parempi. Se vinkki, että nyt sitten kaikki ne ajatukset, se mitä Reimakin tuossa presistää varmaan myös teidän mahdollisten kysymysten esiin tullessa pystyy muotoilemaan ja katsomaan, että minkälainen se into ja minkälainen tiedonjano meillä tänään on linjoilla yleisöllä, niin valjastetaan nyt se sitten tässä niin kuin meiningiksi koko presiksen mittaan. Jos ei nyt ole kynää paperia matkassa, koneelta varmasti löytyy joku memo, ottakaa sinne ajatuksia ylös ja kirjailkaa nyt sitten tämän hetken aikana myös vinkkejä ja teidän kysymyksiä. Pikaisesti haluan totta kai nyt, kun on lähestyvässä etenkin meidän Superfins-ohjelman Superfins-ohjelman haku, joka aukeaa 12.12. reilu parisen viikkoa ja puolivälissä kuuluisaa joulukalenteria. Eli tammikuuhun asti sitten aikaa hakea, mutta muistuttelen joka tapauksessa Superfinsistä ja nyt kun ollaan tälleen rahoituksen äärellä, niin mikäs muu sen parempi suunta ja maininta hetki Superfinsille. Lisäksi kasvupolut totta kai meidän ohjelmat ensi vuonna helmikuussa käynnistyy haku näihin ja siellä sitten taas kasvuintoiset yritykset mukaan kehittämään omaa liiketoimintaa. Ehkä nyt sitten lupasin pitää oman osuuteni tiiviinä. Vähän alustan, Reima, sua pääset pian ääneen. Kuumaisesti siinä jo odotat, että pääset avaamaan sanaista arkkua meidän yleisölle, mutta mitä me voidaan ehkä odottaa, niin Reima tulee tosiaan hetken päästä kertomaan, että milloin toimintaan kannattaa ottaa mukaan sijoittaja, jos kannattaa, niin millainen sijoittaja yrityksen tulisi valita. Ja etenkin nyt päästään hyppään tähän arvokkaaseen tietoon suoraan pääomasijoittajataholta, suoraan käsiksi siihen sijoittajatoimintaan. Mä luulen, että niitä konkreettisia vinkkejä, askeleita saadaan ja ihan teidän kysymystenkin pohjalta muotoiltua. Kuullaan tietysti, minkälaisia hyötyjä Reima tai sijoittajat yleensä tuo. Nykyisin siis Trind VC:n partnerina ja
Reima tunnetaan yhtenä viime vuosien aktiivisimmista enkelisijoittajista, jos näin uskaltaa puhua. Tervetuloa Reima, mä oon ainakin tosi innoissani. Kiitos, mukava päästä mukaan ja niin toivotaan, että saadaan yleisölle tänään hyvää settiä aikaan. Niin lähdetään tuosta pikkuhiljaa liikkeelle. Mä oletan, että tekniikka toimii ja slaidit näkyy kaikille, niin erinomaista. Hei, hyvää huomenta mun puolesta ja terveisiä Malagasta. Mä en tiedä, onko kovin moni kuuntelija täällä, koska ainakin eilen, kun oli Suomen Davis Cup-joukkueen hienoa voittoa todistamassa, niin tuntui, että salissa oli yhtä paljon suomalaisia kuin jos mä menen katsomaan, olisinko ollut katsomassa matsia Nokia-areenalla tai Hartwall-areenalla, että mahtava tunnelma ja hieno veto pojilta. Tosiaan, niin kuin Teo sanoi, Reima Linnanvirta on mun nimi ja nykyisin mä toimin Trintventsyssin osakkaana. Ja mä oon Trintillä ollut nyt parisen vuotta. Sitä ennen mä oon toiminut päätoimisena enkelisijoittajana, sijoittanut yli 30 yritykseen, ollut Finnish Business Angels Networkin, eli Suomen enkelisijoittajayhdistyksen puheenjohtaja. Finnish Business Angels Networkista sen verran sanottavaa, että Suomessa on erittäin hyvälaatuista enkelisijoitustoimintaa, eli Riban on yksi, ei Euroopan, vaan maailman suurimmista enkelisijoitusverkostoista. Yhtenä isona etuna toki se, että heidän toiminta kattaa koko Suomen, kun monessa maassa tämä toiminta on joko lokaali tai toimialaspesifiä. Ja ennen oikeastaan vielä enkelisijoitusuraa, niin olen työskennellyt konsulttina yritys- ja rahoitusjärjestelyissä, yrityskaupoissa, pääomasijoittajan tullessa mukaan, sitä kautta katsonut yli 300 keissiä. Eli olen oikeastaan niin kuin reilut 15 vuotta katsonut tätä kenttää hiukan eri kulmista, ja nyt oikeastaan tänään yritän sitten summata näistä kaikista sen, että mikä tässä olisi hyödyllistä silloin, kun yrittäjä on ensimmäisen kerran tai toisi ensimmäisiä kertoja ottamassa sitä sijoittajaa mukaan tai ennen kaikkea harkitsemassa, kannattaisiko ottaa, mitä silloin kannattaa miettiä, kuka on se oikea sijoittaja. Ja myös avata tällaisia kohtia, että millaisiin keisseihin rahoitusta on saatavilla, millaisiin keisseihin mikäkin rahoittaja on oikea toimija. Lyhyesti Trintistä. Me ollaan itse asiassa Virossa pääkonttoria pitävä sijoittaja, mutta meillä on ollut aina vahva presenssi Suomessa, eli meillä on kaksi meidän osakkaistaan Suomessa. Kaksi on Tallinnassa, missä on sitten myös suuri osa meidän sijoitustiimiä, ja sitten meillä on yksi vielä Münchenissä. Toimitaan Euroopan laajuisesti, mutta niin meille ydinaluetta aina ollut Pohjoismaat ja Baltia, tai tarkemmin ottaen Suomi ja Baltia. Tehdään niin kutsutun siemenvaiheen sijoituksia, eli haetaan sitä, että siellä yhtiöllä on jo tuote valmiina. Tyypillisesti ensimmäiset asiakkaat liikevaihto ei välttämättä, toisaalta sitä voi olla ehkä vähän enemmänkin. Ja pyritään rakentamaan nyt tämän meidän toisen rahaston kanssa 40 yhtiön portfolio. Suomessa meidän ykkösrahaston sijoituksissa tunnetuimpia lienee, jos on musiikki-ihmisiä linjoilla, niin Neural DSP. Sieltä löytyy musiikkiteknologian ratkaisuja tänään kitaristeille ja basisteille ja tulevaisuudessa vähän muillekin artisteille. Ja sitten taas, jos on HR-kentän väkeä, niin Jobilla. Joko, jos siellä on ihmisiä joko rekrytoimassa tai hakeneet töitä, niin Jobilla on todennäköisesti tullut vastaan. Ja sitten tuorempia sijoituksia meillä on design, kiertotalous, markkinapaikka Myyk ja keinoälyllä yhtiöissä olevaa tiedonhallintaa parantava Woodpecker. Tuon tyyppisiä toimijoita. Hyvin usein meidän sijoitustrategiaan kuuluu, että me sijoitetaan yhdessä toisten sijoittajien kanssa hyvin tyypillisesti enkelisijoittajien, eli meillä on tiivistyä enkelisijoittajien kanssa. Mutta mä en tullut tänne Trintiin markkinoimaan, niin mennään päivän agendaan tästä eteenpäin. Niin tämä on oikeastaan nyt se kenttä, että mistä yhtiöt voi saada rahoitusta muuta kuin tietysti asiakkaalta. Asiakkaathan on aina paras rahoituksen lähde, että jos liikevaihtoa tulee, niin silloin ei tarvitse velkaantua, silloin ei tarvitse omistusta antaa pois. Mutta kuten tästä kentästä näkee, niin aika paljon näitä erityyppisiä toimijoita on ja eri lailla niin kuin hajautunutta tämä. Ja kun me puhutaan sijoittamisesta, niin fokus menee aika lailla tuonne rahastopuolelle, enkelisijoittajapuolelle. Eli tänään tullaan käsittelemään ennen kaikkea tämän slaidin niin kuin vasenta yläreunaa. Me en tule menemään joukkorahoitukseen. Karkeasti voisi sanoa, että joukkorahoituksessa on pitkälti samat säännöt kuin mistä kaikessa muussakin varhaisen vaiheen sijoituksessa. Toki erona se, että sinne osakasluetteloon tulee sitten usein monta riviä,
Ja toisaalta taas joukkorahoituksessa sijoittajat saattaa enemmän sijoittaa sillä, että hei, tämä on siisti juttu, kuin sillä, että toimiiko numerot. Ja jos me katsotaan suomalaisia joukkorahoituskeissejä, niin kyllähän tämä voimakkaasti näkyy siinä, että siellä on paljon tällaisia kuluttajavetoisia ratkaisuja, jossa henkilö kokee ylpeäksi, että omistaa omaa panimoa. Ja mikäpä siinä, omalla rahalla saa tehdä mitä huvittaa, ja sijoituksen tuotot voi olla muitakin kuin euroja. Mutta tänään tosiaan fokus tuolla varhaisessa vaiheessa, enkelisijoituskentässä, venture capital-rahastoissa, siemenrahastoissa ja private equity-rahastoissa. Lainapuoleen me ei mennä. Toki lainasijoittaminenkin on sijoittamista, mutta yhtiön näkökulmasta se on kuitenkin velkaa, jolloin yrittäjän ei tarvitse lainasijoittajaa ajatella samalla tavalla sijoittajana. Eli me keskitytään näihin, jotka ottavat omistusosuuden yrityksestä. Mikä on se oikea hetki ottaa pääomasijoitus? No, luonnollinen tietysti se ensimmäinen, että rahaa tarvitaan. Mutta pelkästään niin kuin rahaa tarvitaan, niin se ei ole riittävä syy. Eli jos me lähdetään sijoittajan puolelta miettimään, niin tämän rahan pitää luoda arvoa. Ja tällainen rahoitustarve, mikä on itse asiassa yllättävän yleinen, mitä enkelisijoitteille tulee, että meidän liiketoiminta ei olekaan mennyt suunnitellusti, konkurssi uhkaa, nyt tarvittaisiin näin ja näin monta euroa, että saadaan rakennettua silta tästä yli. Niin jos tämän jälkeen ajatus on, että business jatkuu as usual, business jatkuu ennallaan, että siellä ei ole sellaista investointia, joka toisi selvää kasvua, niin tämä on sijoittajalle hankala kohde. Ja tämä on sijoittajalle hankala kohde sen takia, että sijoittajat käytännössä tekee tuoton myymällä yritykseen. On joitain tapauksia, esimerkiksi enkelisijoittajat joissain tilanteissa toimii niin, että he on ihan tyytyväisiä, jos yhtiö jakaa tulevaisuudessa osinkoja. Mutta pääsääntöisesti yli 99% tapauksista on niitä, että tuotot halutaan exitin kautta. Mikä on exit? Joko se, että joku ostaa yhtiön, tai se päästään listaamaan pörssiin ja saadaan siellä myytyä, tai se saadaan myytyä toiselle sijoittajalle tulevan rahoituskierroksen yhteydessä. Ja tästä tullaan käytännössä siihen, että sen yrityksen siellä pitää olla potentiaalia ottaa merkittävä kasvuloikka. Mikä on merkittävä kasvuloikka, mikä on merkittävä kasvu? Se riippuu hyvin paljon siitä, että minkä tyyppinen, mikä se vaihe on, missä se yhtiö on, minkä vaiheen sijoituksesta me puhutaan. Jos me puhutaan vaikka näistä varhaisen vaiheen sijoituksista, mikä enkelisijoittajat ja venture capital-rahastot tekee, niin nyrkkisääntö on, että sillä yhtiöllä pitää olla potentiaalia tuottaa kymmenkertaisesti se sijoitus takaisin. Ja tämä johtuu ihan yksinkertaisesti siitä, että siinä on niin kovat riskit. Näistä sijoituksesta yli puolessa sijoittaja menettää rahaa. Joten se, että se, ja siellä on vanha nyrkkisääntö 5-2-2-1. Viides sijoituksessa menettää rahansa, 10. Kahdessa saa omansa takaisin, 2 tekee pienen tuoton, ja 1 tekee sen koko sijoitussumman takaisin. Eli käytännössä ilman, että siellä on näitä potentiaalisia kymmenkertaistajia, tämä yhtälö ei toimi, ja nämä tämän kentän riskit huomioiden, niin se sijoitus ei tule. Sitten jos me katsotaan myöhempää vaihetta, buyout-sijoittaja on sijoittaja, joka ottaa yhtiöstä enemmistön, tyypillisesti sijoittaa yhtiön, joka on jo kannattava ja tuottaa kassavirtaa kiihdyttääkseen tätä kasvua. Heille monta kertaa riski on ensinnäkin pienempi, niin siellä liikutaan tyypillisesti semmoinen 2,5-3 kertaa rahat takaisin. Toisaalta riski on pienempi tuotto riittää. Toisaalta nämä on yleensä niin kypsiä yhtiöitä, että sinne voidaan sitä kasvua kiihdyttää muullakin rahoituksella. Ne saa pankkirahoitusta, ne saa muuta velkarahoitusta esimerkiksi. Ja sitä kautta voidaan käyttää sitä apuna, se pelkästään sen pääomasijoituksen kautta, ja saadaan sitten sille omalle sijoitukselle vipuvaikutusta siinä. Jos me mietitään vielä tuota kymmenkertaistamisen esimerkkiä, niin jotta mä saisin sen kymmenkertaistettua, jos mä sijoitan yhtiöön 2,5 miljoonan valuaatiolla, niin käytännössä mun pitää myydä se ei 25 miljoonalla, vaan 50. Ja nyt siellä laskutaitoisemmat ihmettelee, että siellä on selvästi taas juristi puhumassa, joka ei osaa laskea, se osaa ainoastaan laskuttaa, että onhan 20-kertainen.
Harvoin käy niin, että sillä yhdellä rahoituskierroksella mennään exittiin. Sitäkin tapahtuu, mutta yleensä jos yritys saa rahaa, se saavuttaa ne tavoitteet, mitä sillä on asetettu sillä rahoituskierroksella, se yritys kasvaa, sitten mennään hakemaan lisää rahaa ja kiihdytetään sitä kasvuvauhtia vielä enemmän. Ja näistä tulevista rahoituskierroksista tulee sitten sijoittajalle se dilutaatio, eli se ei riitä, että se on kymmenkertaistettu se arvo, vaan se pitää about hanskavakiona 20-kertaista. Mutta tässä tullaan myös siihen, että tahto ja valmius kasvaa nopeasti lähitulevaisuudessa oikeastaan pitää sisällään sen, että jos ottaa sijoittajalta sijoituksen, niin yhtiö lähtee silloin venture capital -polulle. Eli tarkoittaa sitä, että tällä rahoituksella pyöritetään operaatio, tällä rahoituksella mennään eteenpäin seuraavat ehkä 18-24 kuukautta, joku aika takaperin 12 kuukautta, mutta tässä markkinassa suuri osa toivoo, että ne runwayt on, eli runwayt, eli mihin raha riittää, on pikkasen pidempiä. Niin sen jälkeen lähdetään hakemaan seuraavaa kierrosta. Eli se ajaudutaan tämmöiselle polulle tai päädytään tällaiselle polulle, että se rahoitus tullaan nostamaan tulevaisuudessakin. Ja tämä on semmoinen, mikä yrittäjän on hyvä tiedostaa, että se ei ole pelkästään sit one off, vaan tässä lähdetään pitkälle tielle, että se on valinta sen yhtiön strategisesta tulevaisuudesta. Totta kai aina asiat ei mene niin kuin pitää, sitä seuraavaa rahoituskierrosta ei tulekaan, se yhtiö saattaa kääntyä tämmöiseksi kassavirtapositiiviseksi, matalamman kasvun toimijaksi, mutta tavoitetilana monta kertaa se aggressiivinen kasvupolku. Ja välillä näkyy näitä tilanteita, että yrittäjät lähestyy sijoittajia esimerkiksi sukupolvenvaihdostilanteessa tai muuten tilanteessa, jossa he on ajatellut, että heidän omaa roolia voi pienentää. Ja tämä ei sinällään niin kuin yleensä ideaalitilanne sijoittaja, koska sijoittaja sijoittaa sekä siihen bisnekseen, mutta kun se bisnes on niin varhaisessa vaiheessa, se sijoittaa myös siihen tiimiin. Eli käytännössä sen yrittäjän pitää olla täysin sitoutunut yritykseen. Toki vaihtoehtona voi olla sitten tällainen tilanne, että se jatkajan liiketoiminnalle on jo löydetty, ja hän on näyttönsä antanut. Ja tällaisessa tilanteessa se haetaan sijoittajaan, niin se on sitten monta kertaa taas toimiva vaihtoehto. Eli tietyllä tavalla alkuperäinen yrittäjä on muuttunut yrittäjästä omistajaksi, ja sinne tuodaan taas sitten uusi yrittäjä tilalle. Mä sanoin jo tuossa aikaisemmin, että sijoittajan tapa tehdä tuottoja on myydä se yritys, ja tästä tulee just itse, että sen yrittäjänkin pitää myydä. Se on hyvin hankala päästä tilanteeseen, missä sijoittaja saisi myytyä, mutta yrittäjä ei. Et totta kai jatkorahoituskierrosten kohdalla tämä onnistuu, ja sitä tapahtuu koko ajan, mutta siinä on vaakakupin toisella puolella se, että siellä jatkorahoituskierroksissa yleensä sitä yrittäjää kuitenkin vaaditaan jatkamaan odotuksella, että hän sitten joskus eksitoi. Eli jos ottaa ulkopuolista rahaa, pitää olla valmis myymään se yritys myös. Tämä oikeastaan sisältyy pakettiin. Jälleen kerran poikkeuksia on, mutta silloin ollaan enemmän siellä enkelisijoittajakentässä, ehkä niin kutsuttu family office, eli tämmöisten perheiden sijoitusyhtiöiden kentässä, jotka voi toimia vapaammin. Ja sitten se, että nämä on kovan riskin sijoituksia, tuollaisia tuottoja, mitä tuossa aikaisemmin puhuin, niin niitä ei tule korkosijoituksilla. Eli käytännössä nämä on sen tyyppisiä, että osasta sitä yritystä pitää luopua. Eli hyvänä tyyppiesimerkkinä voi olla, että sijoitetaan yritykseen 500 000 ja sijoittaja saa siitä 20% yhtiöstä. Tässä kun antaa sitä omistusta pois, niin kannattaa pitää myös tarkkana, että kuinka paljon antaa. Et toisaalta siellä on määrätty arvostus, mikä yhtiöllä on, mutta toisaalta taas myös se, että jos antaa liian paljon omistusta pois, niin siitä yhtiöstä voi tulla hankalasti rahoitettava tulevaisuudessa. Eli parempi silloin, jos tuntuu, että arvostus ei riitä siihen, millaisen rahoituskierroksen haluaisi hakea. Sen sijaan, että antaa liikaa omistusta pois, niin mieluummin sitten tiputtaa sitä kierroksen kokoa, mitä on hakemassa. No mitä hyötyjä pääomasijoituksesta on muuta kuin rahaa? Se on tietysti selvää, että jos pääomaa tarvii, niin sitä silloin tarvii ja sitä saa. Ja rehellisyyden nimissä niin suurin hyöty, mitä sijoittajat tuovat, on raha. Eli kaikki sijoittajat tykkää mainostaa tietoja verkostoa, mitä ne tuo, mutta yrityksen arvonluonnista, niin kyllä se yrittäjä vastaa siitä. Et sijoittajan kontribuutio siihen yrityksen arvonluontiin on minimaalinen verrattuna siihen, mitä yrittäjä tuo. Mutta totta kai se voi auttaa.
Ja eri sijoittajat operoi eri tavalla, joten he voi eri tavalla tuoda muita hyötyjä, tietoa, verkostoja. Tiedosta vaikka esimerkkinä, niin enkelisijoittaja, joka tuntee sen domeinin, pystyy auttamaan siinä ymmärtämään sitä, auttaa sitä yrittää esimerkiksi ymmärtämään paremmin, miten siellä ostaja toimii, ketkä on avainpelureet. Hänellä saattaa olla verkostoja potentiaalisiin asiakkaisiin, potentiaalisiin toimittajiin, kanssasijoittajiin. Sitten jos taas me katsotaan pääomasijoituskenttää, niin me varsinkin varhaisen vaiheen rahastoilla joillain on tämmöinen niin kutsuttu alustapuoli, platform-puoli, jossa nimenomaan fokus on siinä, että siellä on erinäköisiä palveluita auttamaan yrittäjiä. Tämän tyyppisiä voi olla esimerkiksi, että siellä autetaan datametriikan kanssa, siellä on growth hacking-palveluita, siellä voi olla back office-palveluita. Mä sanoisin, että parhaat niistä on nimenomaan sellaisia, jotka suuntautuu siihen alkaville yrittäjille ja tuovat sellaista tietotaitoa, joka jää sille yrittäjälle. Eli mä en ole itse maailman suurin fani, jos sieltä tarjotaan palvelua, koska silloin se osaaminen kuitenkin jää sinne, niin kuin, se ei siirry sinne yrityksen puolelle, mutta taas jos opetetaan sitä tiimiä. Ja tähän tietoon ja verkostoihin liittyy myös se, että monet sijoittajat yhdistää eri portfolioyhtiön foundereita keskenään. Tätä me esimerkiksi tehdään koko ajan, ja kun meillä on hyvin paljon markkinapaikkatyyppisiä toimijoita meidän portfoliossa, niin ne haasteet, mitä nämä yrittäjät kohtaa, on samanlaisia. Ja siellä on joku, joka on jo ratkaissut sen ongelman aikanaan, minkä kanssa toinen painii. Niin se, että nämä yrittäjät saa sparrata keskenään, ahjaa siihen, että nämä molemmat yritykset ja pystyy kehittymään nopeammin. Ne oppii toistensa virheistä, ne oppii toistensa parhaista käytännöistä. Eli pääoman lisäksi nämä on, mitä voi tuoda. Mutta niin kuin sanottu, niin mä en lähtisi hakemaan pääomasijoittajaa, vaan sen takia, että tarvii esimerkiksi osaamista lisää. Silloin on parempi lähteä hakemaan mentoria, yrityskummia, osallistua kasvuoppeniin. Mutta taas sitten, jos sitä pääomaa on jo hakemassa, niin tämä know-how ja verkostot saadaan siihen sitten kaupan päälle. Tai kaupan päälle on ehkä väärä sana, mutta valitsemalla oikeanlainen sijoittaja saadaan enemmän kuin se raha. Ja tämä on myös yksi kysymys, mikä kannattaa pitää mielessä, että siellä ne parhaat yhtiöt tulee saamaan useampia rahoitustarjouksia yhtä aikaa. Valitaanko se, mikä otetaan sillä, että kuka on antanut parhaan valuaation, vai pysähdytäänkö miettimään, mitä muuta sijoittajat voi tuoda. Se, mitä mä itse sanoisin, mitä kannattaa miettiä, menee tuohon kohtaan verkostot. Että pystyykö nämä sijoittajat auttamaan esimerkiksi seuraavan rahoituskierroksen kanssa. Seuraava rahoituskierros on aina se seuraava haaste kuitenkin. Ja jos heillä on hyvä kanssasijoittajaverkosto, joille teidän keissi pystytään esittelemään seuraavalla kierroksella, siinä on valtavasti etu verrattuna siihen, että yrittäjä lähtee jälleen kerran itse kylmäkontaktoimaan. Jaha, pieniä teknisiä haasteita. No niin. No sitten yksi kysymys, mihin välttämättä yrittäjät ei pysähdy niin usein kuin kannattaisi, on se, että totta kai sitä rahoitusta on haettu, se on ollut hemmeti hankalaa. 200 sijoittajalle laitettu maili, 100 niistä ei edes vastannut, 80 vastasi ei kiitos, 20 otti tapaamisen ja niistä yksi antoi tarjouksen. Voi kuulostaa julmilta tilastolta, mutta tosiasiassa nämä olivat itse asiassa ylioptimistiset. Todellisuudessa ne on vielä rumemmat numerot, mitä tulee. Osin siinä syynä myös se, että yrittäjät lähestyy vääriä sijoittajia. Siihen me tullaan kohta, miten tämä ongelma voidaan taklata. Mutta sitten kun se rahoitustarjous on siinä pöydällä, niin totta kai se houkuttaa, että hei, jes, mä saan rahaa. Nyt mä otan tuon ja painan kaasu. Ja yrittäjä ei pysähdy miettimään, että onko tämä oikea sijoitus. Ja välttämättä kaikki sijoittajat kaitoivat. Mä sanoisin, että ammattimaisemmin toimivat sijoittajat käy läpi sen kysymyksen, että onko tämä sellainen tiimi, jonka kanssa me halutaan tehdä töitä. Ja tässä on hyvä muistaa, että nämä varhaisen vaiheen sijoitukset, ne on pitkiä polkuja. Keskimääräinen startup-sijoittajan omistuksen pitoaika on 7 vuotta.
se on muuten pidempi kuin suomalainen keskimääräinen avioliitto. Eli kun sanotaan, että sijoittaja on naimisissa yhtiön kanssa, niin itse asiassa se on enemmän kuin naimisissa sen yhtiön kanssa. Ja samalla yrittäjä on naimisissa sen sijoittajan kanssa. Eli kyllä tässä on kriittistä, että se on oikea sijoittaja. Jos siinä tulee väärä sijoittaja mukaan, niin se on pitkä, se ongelma vaikuttaa siihen yrityksen toimintaan pitkään. Ja niin, ensimmäinen, mitä tuossa oikeastaan aikaisemmin sivuttiin, että mikä on se lisäarvo? Että onko tämä nyt parempi kuin ottaa pankkilainaa? Voi tietysti olla, että ollaan sellaisessa tilanteessa, että muuta vaan, että pankkilaina ei ole vaihtoehto, mutta silti, jos se on just money, jos se on vain rahaa, niin ainakin pysähtyy miettimään, että no okei, onko tämä niin kuin kuitenkin niin kuin hyvää vain rahaa vai onko tässä jotain negatiivista? Aikanaan yksi yrittäjä käytti termiä, että hän ottaa rahaa vaan sijoittajilta, jotka on not annoying, ei ärsyttäviä. Ja mun mielestä niin kuin minimikriteeri, mikä yrittäjällä pitäisikin olla. Toinen sitten, että on sama suunta sekä sijoittajilla että yrittäjillä. Sijoittajat antaa rahaa määrättyyn tarkoitukseen. Kun yrittäjät hakee rahoitusta, ne esittää roadmapin, suunnitelman, mitä tällä rahoituksella tehdään, mihin yritys menee seuraavaksi. Ja todennäköisesti monessa tapauksessa sitä roadmapia on piirretty vielä siitä pidemmälle. Ja tässä monta kertaa näkee sitä, sijoittaja sijoittaa siihen suunnitelman, minkä ne näkee, mutta monta kertaa näkee sitä, että kun sijoittajilla on määrätyt teesit, mihin he sijoittaa, mihin me tullaan kohta se tuossa esityksen loppupuolella, niin monta kertaa saadakseen sen sijoituskeissin osumaan siihen yrittäjän teesiin, anteeksi sijoittajan teesiin, yrittäjä lähtee muuttamaan sitä tiekarttaa. Ja silloin helposti tullaan siihen, että on pitsattu yhtä näkemystä, mihin se yhtiö tulevaisuudessa menee, mutta tosiasiassa, minne yrittäjä haluaa viedä, on eri. Ja näistä tulee sitten helposti ristiriitatilanteita. Eli se, että ensimmäisenä päivänä jo nähdään, että okei, tämä on se suunta, mihin mä haluan viedä firmaa, ja tämä sijoittaja uskoo siihen suuntaan. Avoin kommunikaatio on itsestään selvä. Jos on sellainen tunne, että kommunikaatio ei toimi, niin walk away. Ja sama tulee toimiviin kemioihin. Eli me ei sijoittajina sijoiteta tiimiin, jonka kanssa nämä kaksi hallintamullettia ei toteudu. Mä toivon, että yksikään yrittäjä ei ota meiltä rahaa, jos ne ei koe, että noin kaksi hallintamullettia toteutuu. Mutta sitten lähdetään vähän tuohon, että mistä sitä rahaa löytyy ja miten. Ja tässä on suomalainen varhaisen vaiheen sijoituskentän, eikä oikeastaan varhaisen, tässä on myöhemminkin vaiheen sijoituskentän kartta. Ja niin, meillä on tuolla alhaalla, käyttö vasemmassa reunassa, meillä on varhaisempi vaihe, meillä on myöhäisempi vaihe, ylempänä kautta enemmän oikealla. Ennen kuin mä huomasin, että yksi kysymys tuli, eli ennen kuin mä menen itse asiassa tähän, niin kysyttiin, onko uusi rahoituskierros ainut helpoin tapa päästä eroon sopimattomasta sijoittajasta vai onko jotain muita tapoja. Se vaihtelee. Sanotaan näin, että mä oon nähnyt tilanteita. Rahoituskierroksen yhteydessä on aina tietysti helpottaa se, että siellä on A, rahaa käytettävissä, ja B, joku arvo yhtiölle, minkä on ulkopuolisen määrittävä. Haaste, mikä monta kertaa on näissä yritys, jos joku halutaan lunastaa pois, on se, että löytää yhteisymmärrys siitä, mikä on se hinta. Ja rahoituskierroksen yhteydessä sentään ainakin siinä on ulkopuolinen benchmarkki. Mutta muita keinoja, mitä käytännössä nähnyt, yrittäjä tai olemassa olevat sijoittajat ostaa tällaisen sijoittajan pois, tai sitten, että siellä vaan ollaan. Aika monta kertaa sinne jäädään roikkumaan sinne cap tableen, sinne osakasluetteloon. Mutta niin, tosiaan tuosta slaidista, mikä meillä edessä on, eli tämä sijoituskenttä, sijoittajakenttä, niin kuin näkyy, tuossa on esitetty kolmen tyyppisiä sijoittajia. Meillä on venture capital-sijoittajat, meillä on kasvusijoittajat ja meillä on niin kutsutut buyout-sijoittajat. Ja venture capital on ne, jotka tekee varhaisimman vaiheen, eli se voi vaihdella niin kutsutusta pre-seedistä. Mä en edes tiedä, mitä se olisi suomeksi. Esisiemen vaihe ei kuulosta kovin hyvältä, mutta kai se tunnilleen virallinen käännös olisi. Eli siellä sijoitetaan vielä ennen kuin tuotetta on tai tuotteesta on korkeintaan MVP. Sitten on siemenvaihe, joka tyypillisesti tarkoittaa, että tuote on saatu markkinalle. Sieltä on ensimmäiset markkinavalidaatiot, ehkä jopa ensimmäisiä näyttöjä skaalautumisesta.
Sitten tullaan niin kutsuttuihin A-kierros, B-kierros, jossa vaiheessa yhtiö on jo saavuttanut niin kutsutun product market fitin, eli siellä on näyttöjä siitä, että markkina tarvitsee tämän tuotteen, siellä on näyttöjä siitä, miten tämä skaalataan, eli käytännössä sen vaiheen sijoittaa, että voi jo alkaa luottaa siihen, että kun tähän laittaa rahaa, tämä lähtee tästä myös kasvamaan. Kasvusijoittajat taas tulee sitten niin kuin oikeastaan tämän tyyppisiin keisseihin, että yhtiö on jo kassavirtapositiivinen, tai ainakin kassavirtaneutraali, tai ainakin niin, että jos se on kassavirta negatiivinen, niin se voi hallita niitä kuluja ja muuttua positiiviseksi. Eli tyypillinen tilanne on, että se on negatiivinen, koska siellä investoidaan myyntipanostuksiin, mutta niitä myyntipanostuksia, markkinointipanostuksia voidaan vähentää, ja saadaan sitä kautta sitten tiputettua kulupuolta ja sitä kautta sitten homma kannattavaksi. Ja siinä, jos niin kuin venture capital puolella haetaan sitä, että yhtiön pitää voida kasvaa vähintään 100% vuodessa, mutta se saa olla tappiollista. Kasvupuolella 30-50% kasvu- ja kassavirtaneutraali on hyvä nyrkkisääntö. Ja sitten ihan viimeisimpänä meillä tulee nämä isoimmat toimijat, eli niin kutsutut buyout-rahastot. Ja jos venture capitalin ja kasvurahoituksen ajatuksena on, että ne on vähemmistösijoittajia, niin buyoutissa menee toimimpäin. Eli tyypillisesti buyout-sijoittaja nimensä mukaisesti buyout ostaa ulos enemmistön sieltä, ja yrittäjä jää semmoiseen 20% omistusosuuteen riippuen toimijasta, riippuen vaiheesta. Ja heidän kohdalla voi myös olla, että siellä niin se yrittäjä ei olekaan se yrityksen yrittäjä, vaan hän tuo uuden yrittäjän mukana. Ja tämän tyyppiset buyout-sijoittajat, niin heillä se kasvun rakentaminen on hiukan erityyppistä. Eli jos venture capitalissa sijoitetaan tuotekehitykseen ja sitten myöhemmässä venturissa skaalaamiseen, kasvussa sijoitetaan skaalaamiseen, eli käytännössä näissä molemmissa ensimmäisissä kulut on palkkoja, palkkoja, palkkoja ja palkkoja. Kysymys on vaan, onko se tuotekehityspalkkoja vai myynnin ja markkinoinnin palkkoja. Buyoutissa kasvua haetaan tyypillisesti epäorgaanisti. Eli siellä rahoitetaan, sijoitetaan yhteen toimijaan, joka sitten lähtee ostamaan muita alan toimijoita. Ja tämä tarkoittaa sitä, että buyout-sijoittaja on erityisen soveltuva sellaisille toimialoille, missä konsolidaatiosta hyötyy. Ja jos me katsotaan historiaa, niin miltä tällaisia toimialoja voi olla? Terveysalan yritykset alkaa olla aika lailla konsolidoitu, hammaslääkäriasemat, autokoulut, korjausrakentaminen, eli hyvin paljon niin kuin tämmöisiä toimialoja, mitkä hyötyy siitä, että se on perinteisesti ollut sirpaloitunut, mutta jotka pystyy hyödyntämään yhteistä markkinointia, yhteistä HR, yhteisiä tietojärjestelmiä, ja sitä kautta saavuttaa skaalaetuja. Mutta jos me palataan tuonne vasempaan alakulmaan, sieltä löytyy FIBAn enkelisijoittajat. Se on tyypillisesti se ensimmäinen rahoituslähde startupille. Meillä on venture capital-sijoittajia, jotka sijoittaa samassa vaiheessa kuin enkelit. Siellä on vaikka Icebreaker, Gorilla Capital, Wave Ventures, tämän tyyppisiä toimijoita. Mutta ehkä enkelisijoittajista sen verran, että se on Suomessa erittäin aktiivinen yhteisö. Ja sieltä löytyy eniten erityyppistä sijoittajaa. Eli jos joku kaipaa sijoittajaa, jolla on kokemusta ruokateknologiaan, uuden ruokatuotteen viemisestä Kiinan markkinalle, niin todennäköisesti sellainen on FIBAnin verkosto. Todennäköisesti useampi. Kaksi tiedän henkilökohtaisesti. Kun taas sitten, niin tämä venture capital-kenttä on, että jokainen näistä rahastoista erikoistuu johonkin. Ja nyt tulee tavallaan se meidän haaste, että meidän pitäisi tästä kentästä, mikä tässä on, niin pystyy löytämään se oikea sijoittaja. Ja tietysti niin kun se on työlästä käydä nämä kaikki läpi ja vielä työlämpää on, vaikka ne käy läpi, niin ymmärtää, mitä ne tarkoittaa. Mutta mä nostan pari esimerkkiä. Siellä on vaikka Nordic Food Tech VC. Ja se on helppo ymmärtää, että he sijoittaa ainoastaan ruokateknologiaan. Mutta sitten se, että mitä on ruokateknologia heidän kielen käytössä, niin se on jo sitten seuraava taso. Siellä on Vendet Capital, joka sijoittaa vain ja ainoastaan B2B SaaS-ratkaisuihin. Siellä on FOV Ventures, joka sijoittaa ainoastaan metaverseen. Eli tyypillisesti mitä varhaisemmassa vaiheessa ollaan, sitä erikoistuneempia rahastot myös on.
Sitten kun taas mennään myöhäisempään vaiheeseen, niin rahastoista tulee enemmän generalisteja. Evli Growth Partners sijoittaa B-kierroksiin periaatteessa mihin tahansa yhtiöön, joka näyttää pari vuotta yli 100% kasvua. Heillä ei ole toimialarajoituksia yhtään, maantieteellisesti tekee hyvin laajasti. Mut tästä kentästä tulee se, että jos lähtee ja kun lähtee hakemaan rahoitusta, niin että välttää sen tilanteen, että laittaa sen 200 yhteydenottoa, josta 100 ei vastata. Jos ymmärtää se, että kuka täällä on se oikea sijoittaja. Tämä on todennäköisyyspeli. Ei kannata lähteä ampumaan dekkejä, sijoitusmateriaaleja sijoittajille. Se todennäköisyys on nolla. Se ei ole koskaan korkea, mutta jos se on nolla, se on ajan hukka. Ja se, että miten tästä kentästä, miten tästä viidakosta löytää sen oikean sijoittajan, niin tämä on nyt, mihin mennään seuraavaksi. Periaatteessa jokaisella sijoittajalla on määriteltynä, ja tämä sama koskee niin enkelisijoittajia kuin venture capital-sijoittajia, erona se, että venture capital-sijoittajat on tässä spesifimpiä, ja enkelit pystyy tekemään mitä huvittaa. Mutta periaatteessa jokaisella sijoittajalla on sijoitusstrategia. Ja ensimmäinen siellä liittyy, että missä vaiheessa sijoitetaan. Riittääkö se, että on idea? Meillä on rahastoja, jotka sijoittaa, jos on idea ja hyvä tiimi. Hyvä tiimi on sellainen kriteeri, joka käytännössä kaikilla sijoittajilla on, että make sense, kuka haluaa sijoittaa huonoon tiimiin. Mutta se, että ymmärtää sen, että mikä se vaihe on, että jos esimerkiksi ollaan vielä siinä, että tuote ei ole valmiina, ja lähestytään sijoittajaa, joka sijoittaa skaalausvaiheeseen, niin ei se keskustelu ei siitä etene. Vaihtii sieltä läpi, että okei, ketkä hakee tätä ideavaihetta ja mitä he vaatii omalta sijoitukseltaan. No vähän käsi kädessä tuon vaiheen kanssa kulkee kierros. Eli mikä on se rahoituskierros, pre-seed, seed, A-kierros, B-kierros, kasvurahoitus, näin edelleen. Tämä on vähän haastava kriteerinä, koska yksi, tämä ei ole mitenkään selvä, mikä on pre-seed, seed, A. Näitä ei ole mitenkään vahvasti labelöity. Hyvänä esimerkkinä mä olen onnistunut samalla viikolla näkemään niin 12 miljoonan pre-seedin ja 200 000 B-kierroksen. No sanoisin, että kumpi, ainakin jälkimmäinen yhtiö oli labelöinyt väärin, mutta toisaalta myös se ensimmäinen taisi hakea sellaista rahoitusta, mikä ei Suomessa realistista ole. Tässä on myös hyvä huomata se, että kun sanoin Suomessa realistista, niin jos hakee vaikka kierroksen koosta, valuaatiosta, verrokkiin, niin kannattaa hakea kotimaan markkinat. Eli jokainen markkina, jokainen maa, valuaatiot, kierrosten koot on hyvin erinäköisiä. Ja käytännössä sitä traivaa kaksi tekijää. Paljonko siellä markkinalla on pääomaa ja paljonko siellä markkinalla on startuppeja. Ja Suomessa, jossa on suhteellisen vähän pääomaa ja paljon startuppeja, valuaatiot on alhaisempia kuin vaikkapa UK:ssa, jossa on erittäin paljon pääomaa ja suhteellisesti vähemmän startuppeja. Kierrokseen liittyy myös toinen haaste siinä, että sekä sijoittajille että yrittäjille on tapana kommunikoida niitä vähän miten sattuu. Et mekin, niin kuin, vaikka meidän sweet spot on late seed, me on tehty pre-seedia, me on tehty A-kierrosta. Eli siellä myös on sitä niin kuin leveyttä. Eli mä en lähtisi siinä, että jos se kierros nyt ei niin kuin ihan täysin osu kohdalleen, niin siitä mä en nostaisi red flagia, jos muut boksit sitten tägää. Mutta sitten taas, jos niitä muut boksit ei osu, niin se ei auta, vaikka kierros olisi oikea. No toimialaa me tuossa jo pikkasen sivuttiin, kun käytiin noita eri rahastotoimijoita läpi. Eli rahastolla voi olla toimialafokus. Joku voi sijoittaa vaan B2B-SaaSiin, niin kuin esimerkiksi Vendepin kohdalla. Toinen sijoittaa koulutusteknologiaan, niin kuin SmartMind. Kolmas sijoittaa ruokainnovaatioihin, niin kuin Nordic Food Tech. Kaikilla ei ole toimialarajauksia. Esimerkiksi meillä ei ole toimialarajausta ollenkaan. Meidän rajaukset menee liiketoimintamallien kautta. Ja siitä oikeastaan tullaankin liiketoimintamalleihin, eli joku voi näistä lähteä hakemaan. Meidän liiketoimintamallirajaus on Startup with a Consumer or Community Component, eli liiketoimintamalli, joka perustuu yhteisöihin tai kuluttajiin. Eli viime kädessä liiketoimintamalli, joka perustuu laajoihin loppukäyttäjiin. No se ei mene tuohon B2B, B2C, B2G, C2C, D2C jaotelmaan. Me tiedetään, että B2C siellä yleensä osuu, C2C, D2C yleensä osuu, mutta joskus osuu B2B, se me tiedetään, että B2G, eli yrityksiltä julkiselle sektorille, se ei meillä osu. Teknologiat, jotkut rahastot on teknologiaspesifejä,
erityisesti tuntuu, että tämä seuraa aina siinä seuraa, kun vaikka edeltää, kun vaikka meneekö käsi kädessä, mutta niin siinä vaiheessa, kun Web3 oli kova sana, niin tuli näitä Metaverse Web3-rahastoja. Siinä vaiheessa, kun lohkoketjut oli kova sana, tuli kryptorahastoja. Siinä vaiheessa, kun AI lähti boostaamaan, niin meillä on koneoppimisrahastoja. Mutta joilla rahastoilla voi kriteerinä olla teknologia. Ja sitten niin voi olla myös muita kriteerejä, ihan sijoitteesta toiseen riippuen, hyvin erilaisia. Jotkut sijoittaa ainoastaan yrityksiin, jossa on naisyrittäjä, vähemmistöyrittäjä. Meillä on rahastoja, ja tämä on ehkä semmoinen, joka minun pitäisi lisätä tänne esitykseen, koko ajan toistuva ja nouseva teema. Rahastoilla on kestävän kehityksen tavoitteita. Ja niin kuin me ollaan esimerkiksi kohdassa, että meidän kestävän kehityksen tavoitteet on, että me pidättäydytään haitallisista sijoituksista ja pyritään sijoittaa 15% varoista kohteisiin, missä on positiivinen vaikutus Euroopan investointipankin Climate Action and Environmental Sustainability, ilmastotoimet ja ympäristöllinen kestävyystoimintaa. Mutta tuolla on myös semmoisia varsin niin kutsuttuja impact-rahastoja, impaktirahastoja, vaikuttavuusrahastoja, jossa kaikilla sijoituksilla haetaan, että siellä on positiivinen impakti ja monta kertaa vielä määritelty, mikä se impakti on. Ja tämän tyyppisillä sijoittajilla on monta kertaa, paitsi että siellä on tämä impakti, niin he myös raportoi itsensä omille sijoittajilleen impaktirahastolla, joka silloin tarkoittaa, että paitsi että yrityksen pitää tuottaa se positiivinen vaikutus, niin sen pitää pystyä myös raportoimaan se vaikutus sillä tavalla, mitä odotetaan. Eli mä näen paljon tätä, että moni sanoo, että hei, mehän vähennetään jätteen määrää, että me ollaan ympäristöstartup. Okei, montako tonnia vuodessa te vähennätte? Ei me tiedetä. Se ei valitettavasti ole impact startup, koska se ei pysty raportoimaan sitä. Siinä päivänä, kun se pystyy raportoimaan, se täyttäisi ton boksi. Mutta tämän tyyppiset tiedot, kun siitä sijoittajasta kerää, katsoo, mitkä sopii siihen omaan keissiin, sen jälkeen pitäisi löytyä, että hei, tämä on se sijoittaja, joka on meille todennäköisin. Ja kaikki nuo edellä mainitut sijoittajat, niin Venture Capital-rahastot, niiden tiedot löytyy pääomasijoittajat.fi tai fvca.fi pääomasijoittajien verkkosivustojen kautta. Ja vastaavasti taas kaikki Suomen bisnesenkelit, anteeksi, kaikki Fibanin jäsenet, on muutamia, jotka ei ole Fibanin jäseniä. Mutta kaikki Fibanin jäsenet tavoittaa taas Fibanin sivujen kautta fiban.org/submit, pystyy laittamaan hakemuksen sinne. Enkelisijoittajia toki voi lähestyä suoraakin. Siellä ehkä tämän tyyppinen, että mä itse aina sanoin, että enkelisijoittajilla pitäisi olla sijoitusstrategia, ja heillä pitäisi olla tämän tyyppiset kriteerit. Joillain on, joillain ei, ja joillain ne kriteerit on sarjaa niin kuin aina silloin vielä enkelisijoittajana toiminen nykyisen Evli Grothpartners, joka Riku Asikainen sanoi, että hän ei ole koskaan rikkonut sijoitusstrategiaansa. Hän sijoittaa ainoastaan semmoisiin juttuihin, mitkä on hänestä jänniä. No, siinä ei tarvitse rikkoa, kun strategiaa ei käytännössä ole. Se on aika pelottavaa myös, jos sijoittaa juttuihin, jotka on hänen mielestään tylsiä. Mutta nämä kriteerit, kun pystyy avaamaan, niin sitten löytää sen, että kuka on se oikea sijoittaja. Sitten tulee se kysymys, että mistä nämä kriteerit selviää. Ja valitettavasti niin sijoittajat, me ollaan hirveän huonoja laittaa nämä kriteerejä auki. Se on ihan, siis silloin kun mä jenkelin sijoittaa, mä sanoin startupille, että älkää hakeko rahaa sellaiset venture capital sijoittajat, jonka kriteereitä ette ymmärrä. Ja sitten ne tulee takaisin, että no, ei me ymmärretä yhtään kenenkään, että tämä yksi tanskalainen, niillä oli selvä checklist. Ja se on valitettavan totta. Mutta yksi asia, mikä joka sijoittajalla on, josta tämän saa auki. Jokaisella sijoittajalla on sijoitusteesi, eli se, että mitä he on omille sijoittajilleen luvannut, minne he sijoittaa. Ja jos sen lähtee purkamaan, niin saa vastauksen näihin. Eli tässä on esimerkkinä meidän sijoitusteesi. Sijoitamme eurooppalaisiin siemenvaiheen ohjelmistoyrityksiin, joissa on kuluttaja- tai yhteisökomponentti. Kuulostaa hirveän sekavalta. We invest in European software companies with a consumer or community component. Kuulostaa paljon selkeämmältä. Jotenkin ne on aina hienompia englanniksi. Mutta jos tästä lähtee palastelemaan, niin eurooppalaisiin. Eli emme sijoita Euroopan ulkopuolelle, mutta tästä voi olettaa, että kun sanotaan eurooppalaisiin, niin Eurooppa tarkoittaa Eurooppaa. Eli voi luottaa, että sijoitetaan Suomeen, mutta voi luottaa tämän pohjalta, että sijoitetaan Espanjaan. Siemenvaihe, seedvaihe.
Selvä. Eli jotain näyttöä pitäisi olla valmiina, jotain näyttöä pitäisi olla markkinalta. Mutta toisaalta taas, jos haetaan 10-20 miljoonan rahoitusta, niin todennäköisesti tämä on sitten jo liian myöhäinen case. Ohjelmistoyritys. Itse asiassa parempi olisi sanoa ohjelmistostartup. Ei hardwarea, ei palveluita, ei kauppaa. Kuluttaja tai yhteisökomponentti, tämä on hankalampi, mutta tässä tullaan se, että tämä on se liiketoimintamalli. Ja toinen, millä näitä voi avata, jos tulee tämmöinen hankalampi, joka ei aukea siitä sanotuksesta, niin seuraava askel on, että katsoo, mitä siellä sijoittajan portfoliossa on. Mitkä on ne viimeisimmät sijoitukset, on mitä tehty? Ja tietysti se ei ole ideaali, jos siellä nyt ihan suora kilpailija on, mutta se, että näkee, onko minkä domeinin yhtiöt siellä on. Eli jos me lähdettäisiin katsoa Trendin portfolioa läpi, meidän kakkosrahastosta löytyy käytettyjen vaatteiden markkinapaikka, käytetyn designin markkinapaikka, kotipalveluiden markkinapaikka, yökerhoelämysten markkinapaikka, tässä voisi luksuslaukkujen markkinapaikka. Tässä voisi pikkuhiljaa alkaa näkyä joku teema. Eli jos on markkinapaikka startup, se tietää tähän kuluttaja tai yhteiskomponentti. No miksi markkinapaikka? Kuluttajat ostaa, mutta toisaalta markkinapaikkaa monta kertaa yhteisö siellä myydään ja ostetaan. Siellä on isot yleisöt molemmilla puolilla. Ja samalla tavalla, jos sitä portfolioa katsoo laajemmin, siellä on alustoja, jotka kytkee laajoja käyttäjäjoukkoja, jolloin niin kuin alkaa aueta se, että tuo kuluttaja tai yhteisökomponentti tarkoittaa laajoja käyttäjäjoukkoja. Varoituksen sana, jos lähtee katsomaan niitä vanhoja portfolioita läpi, että rahastojen sijoitusstrategiat voi muuttua rahastojen välillä. Yleensä ei rahaston aikana, mutta rahastojen välillä kyllä. Ja tässä se, että jos sieltä lähtee katsomaan niitä vanhoja portfolioita, niin kuin meidänkin kohdalla, jos lähtee katsoa ykkösportfolio, siellä on hardware. Me tehtiin ykkösrahastossa hardware, me ei kakkosrahastossa tehdä hardware. Eli tämän tyyppisiä virheitä voi sitten tulla. Ja varsinkin, jos on toimijoita, joilla rahastot on hyvin eri teemaisia. Esimerkiksi Innovestorilla heillä on generalistirahasto, heillä on palvelurahasto, heillä on teollisen teknologian rahasto ja heillä on life sciences rahasto. Eli hyvin erityyppisiä, jolloin sieltä jos katsoo, että aha, on aikaisemmin sijoittanut ruokaboksiin, niin ei se nykyinen life science tai teollisen teknologian rahastot, jotka siellä sijoittaa, niin ei ne kumpaakaan niistä mene. Ja tämä on semmoinen, mikä hyvä pitää mielessä. Alkaa esitys loppuun, niin siirrytään kysymysten puolelle, mutta vielä niin tuosta, kun mä manailin sitä, että se on aina niin vaikeaa tunnistaa, kuka on oikea sijoittaja, niin yritetty ainakin meidän kohdalla tehdä helpommaksi, eli me on tehty tuommoinen pieni testilomake, josta voi käydä lastittelemassa, montako pistettä saa, ja se, joka 35 pistettä napsaa, niin melko varmasti niin me ollaan innostuneita siitä. Toki pienemmilläkin päädytty sijoittamaan. Mutta nyt mä otan mielelläni kysymyksiä. Yrityksemme tuotteen testiasiakas haluaisi sijoittaa yritykseen, jos intressit ja tavoitteet kohtaa. Miten käytännössä asiassa pitäisi edetä? Tämä on erittäin hyvä kysymys, ja nämä on hyviä mahdollisuuksia, nämä on samalla haastavia tilanteita. Eli ensinnäkin tietysti se, että jos niin kuin asiakas haluaa sijoittaa, se kertoo, että jotain on tehty oikein, eli onnittelut jo siitä. Mutta asioita, mitä pitäisi ottaa huomioon, on, että minkä tyyppinen tämä sijoitus on, mitä sovitaan. Eli ideaalitilanteessa tällainen sijoittaja ei ehdoissa vaadi mitään muuta kuin mitä pääomasijoittaja vaatisi. Eli käytännössä määrätyt informaatio-oikeudet, mutta ei vaadi mitään eksklusiviteettia, ei vaadi kilpailurajoitusta. Jos tämän tyyppisiä alkaa tulemaan, niin silloinhan se on riski koko sille bisnekselle. Samalla myös niin kuin kysymys siitä, että mikä se omistusosuus olisi. Monta kertaa teollinen toimija haluaa ottaa isomman osuuden, ja se taas sitten voi tulevaisuudessa olla tuleville sijoittajille semmoinen punainen vaate, että hei, tässä nyt niin kuin parin rahoituskierroksen jälkeen täällä suurimpana omistajana onkin tämä teollinen toimija, ei yrittäjä eikä muut sijoittajat, joka sitten tietysti voi vaikuttaa siihen, mihin suuntaan sitä firmaa viedä. Ja sitten myös se, että mikä on se vaikutus niin kuin, mahdollisille muille asiakkaille. Mut
mä oon nähnyt paljon noita tapahtuvaan. Mä en halua liikaa pelotella, että siellä on haasteita, kaikki ei ole mennyt hyvin, mutta kyllä ne suurin osa on saatu hyvin. Varmaan niin kuin mitä mä ensimmäiseksi lähtisin siihen on käymään, että mitä ehtoja tälle diilille halutaan. Ja siinä niin ensimmäisenä niin kuin se, että miltä se osakassopimus näyttäisi. Ja sinälläänhän meillä on niin kuin, startup-säätiön johdolla Suomessa tehty tämmöinen Series Seed, löytyy osoitteesta seriesseed.fi. Sen lisäksi Fibanilla on toinen, kaksi tällaista NS-tyypillistä startup-yhtiön, kasvuyhtiön osakassopimuspohjaa. Eli sieltä voi käydä vakoilemassa, mitkä on ne normaalit ehdot. Ja jos näkee, että tässä tulee kovasti siitä poikkeavia ehtoja, niin tietää sitten kysyä. Aikaa vielä riittää, niin lisää kysymyksiä. Just näin, ja mä voin tässä paljonhan varmaan taas ainakin kun itse kirjoittelin tuossa vähän, että mistä muotoilee kysymystä, niin sitten aina ne sieltä taidokkaasti plupsahti jossain seuraavassa hetkessä niin kuin vastaus suoraan siihen kysymykseen, mikä tuossa valmisteltu siitä, että hyvä esitys. Ehkä voisin heittää semmoista, että tossakin näytit sitä logokenttää ja erikoistumisia, toimialarajauksia, mitä sijoittajalla on, niin mistä sä lähtisit sitä tietoa keräämään? Mitä tekisit ihan ekana, jos niin kuin hyppäisit yrityksen rooliin ja siihen, että nyt sijoittajat vois olla oikea hetki, niin mitä tekisit ekana? Ekana mä menisin pääomasijoittajien verkkosivuille, josta löytyy kaikkien noiden yhteystiedot ja lyhyet kuvaukset. Katsoisin, että näyttääkö se lyhyt kuvaus suunnilleen järkevältä. Sitten sen kyseisen firman nettisivulle ja sieltä tarkemmin tekee analyysiä. Mahdollisesti katsoisin myös, että tunnenko ketään, joka on tehnyt näiden kanssa töitä, ja tsekkailisi sieltä pikkasen taustoja, ja tässä vaiheessa ottaisi yritystä. Minkä takia se taustatsekki, niin kaikki julkinen tieto on aina markkinointia. Niin se, että jollain voi lukea siellä, että teemme deep techia, mutta tosiasiassa kyseinen rahasto ei tällä hetkellä tee uusia sijoituksia. Mä uskoisin, että tällä hetkellä jokainen rahasto, joka ei tee uusia sijoituksia, kirjoittaa sen näkyviin, mutta aina tätä vaihtelua on. Tuossa tuli chattiin, mikä on suhtautumisemme neuvonantajia heidän esittelemiin keisseihin. Rehellisesti sanottuna, niin suurin osa neuvonantajilta tulevista keisseistä ei mene pinon päällimmäiseksi. Eli kyllä se vähän näin menee, että neuvonantaja kannattaa käyttää, vaikka jos ei osaa itse, että mitä siihen sijoittajaesitykseen laittaa, materiaalien valmisteluun, tämän tyyppisiin. Mutta jos sijoittaja tekee, anteeksi, neuvonantaja tekee kontaktointia, niin silloin sitten tuo väistämättä yrittäjälle tämmöinen, anteeksi, sijoittajalle tämmöinen fiilis, että hetkinen, että eikö nämä saa reisattua rahaa itse, eli ketkä kaikki tämän on jo hylännyt. Sanottua, niin siellä on muutamia hyviä neuvonantajia, joita mä tiedän, että okei, niiltä tulee hyviä keissejä, että heillä on itsellä kriteerit niin korkealla. Mutta suurimmalla osalla neuvonantajista se kriteeristö on vähän sitä, että hei, jos mä tästä palkkion saan, niin kyllä mä voin tämän e-mailin ampua randomina tuonne maailmalle. Ja niitä tulee paljon, eli laitetaan vähän numeroita. Me katsotaan 5000 keissiä vuodessa läpi. Ja tässä 5000 on vaan mukana vaan ne, jotka on meille relevantteja. Tässä ei ole mukana keissejä, mitä meille tulee esimerkiksi Euroopan ulkopuolelta tai meidän toimialarajausten ulkopuolelta. Eli se, mihin voi edes ottaa tapaamisen, mihin voi alkaa käyttää aikaa, niin se kriteeristö on todella korkealla. Ja tämä on todennäköisyyspeli, jolloin niin kuin tullaan siitä helposti just siihen, että milloin on todennäköisintä, että siitä ensimmäisestä yhteydenotosta päästään tapaamiseen. Ja se neuvonantaja ei siinä yleensä sitä todennäköisyyttä nosta. Mikä on ollut kaikista mieleenpainuvin sijoituskeissi urani aikana? Ottaisikohan hyvä vai huonon esimerkin? Molempia löytyy. Mennään positiivisen kautta, kun kasvuoppenissa ollaan. Niin enkelisijoituspuolella niin, meni 104 päivää. Siitä, kun sijoitin yhtiöön, ja itse asiassa yhtiö perustettiin silloin, kun mä sijoitin siihen. Et 104 päivää myöhemmin meillä oli 8 miljoonaa käyttäjää, 2 miljoonan annual revenue run rate,
ja yhtiö oli myyty norjalaiselle pörssiyhtiölle 12 miljoonalla. Eli siinä niin kuin, jos mä sanon aina, että nämä on semmoisia 10 vuoden sijoituksia, niin sitten omassa salkussa on yksi todistus, että välillä voi mennä nopeammin. Mutta se oli ihan hämmentävä keissi siinä, että siellä kaikki tapahtui nopeasti. Löydettiin monetisaatiomalli muutamassa viikossa ja tuote vaan lähti virallisesti leviämään ympäri maailmaa, että enemmänkin olisi voinut myydä, mutta me ei pystytty käsittelemään kaikkia tilauksia. Sitten varmaan sitten toisaalta puolella pakko ottaa tämä klassinen sijoittajatarina. Tämä on mitä enkelisijoittajat aina kysyy toisilta, että no, mikä oli ensimmäinen keissi ja miten meni. No, se oli tämä normaali tarina, eli se oli mun asiakas, sijoitin siihen ja niin, eihän se pari vuotta myöhemmin menetin rahani. Jos siitä miettii, mitä oppi, niin mä sijoittaisin edelleen samaan ideaan. Mä en välttämättä sijoittaisi samaan tiimiin, ja mä en ainakaan sijoittaisi niillä ehdoilla ja sillä rahoituksella, mitä se yhtiö kärsi. Eli se ei kerännyt tarpeeksi toimijakseen. Ja siinä niin kuin huomaa, että ehkä mistä niin kuin se tämän sijoittajauran aikana semmoinen kriittisyys on kehittynyt, että edelleen niin kuin ideoista innostuu samalla tavalla, mutta sitten se, että sitä tiimin arviointia, ehtojen arviointia, markkinapotentiaalia, go-to-marketin arviointia, siihen käyttää paljon enemmän paukkuja tämä. Miten enkeli pääomasijoittaja katsoo kiinnostavaa kasvua hakevaa yritystä, jolla on 10-20 piensijoittajaa, vai onko tällä merkitystä? Se vaihtelee. Mulle henkkoht 10-20 ei se ole tänä päivänä paha. Mä tiedän, että tuolla kentällä on monta sijoittajaa, joiden mielestä niin kuin yli 3 on paha. Ehkä se, mikä on keskeistä, on, että millainen osakassopimus siellä on, että kuinka, tai millainen osakassopimus siellä voi olla tulevaisuudessa, kuinka ketteränä toiminta pysyy. Ja mitä mä tarkoitan tässä ketteryyn, en niinkään päätöksentekoa, todennäköisesti niin kuin tällainen vähemmistö ei pysty blokkaamaan asioita. Mutta ihan se, että jos vaikka haetaan rahoituskierros, tehdään osakeanti, ja siihen tarvitaan 20 ihmisen allekirjoitukset uuteen osakassopimukseen, ja sitten 6 sijoittajaa tulee mukana. 20 alkaa olla sellainen määrä, että joku on balilla, joku kiipeilee matsupitsulle ja kolmas on koomassa. Eli alkaa olla nimenkirjoittajien tavoittaminen vaikeaa. Niin monta kertaa tällaisissa tilanteissa, jos mä oon itse esimerkiksi liitannut laajempaa syndikaattia, niin siellä on valtuutettu 1 tai 2 sijoittajien edustajaa toimimaan sitten kaikkien sijoittajien puolesta, kunhan on yhdessä päätetty, että hei, joo, me halutaan se tuleva rahoituskierros, me halutaan myydä yhtiö tai mitä ikinä. Eli tavallaan sitä päätöksentekoa ei valtuuteta pois, mutta sitten tämmöiset tekniset asiat. Mutta lähtökohtaisesti niin ei tuo maailmanlopun ongelma ole. Isompi kysymys on se, kuinka paljon yrittäjä sitten omistaa firmasta, että jos sitten ollaan siinä, että siellä on yksi enkelikierros takana tai tämmöinen piensijoittajakierros takana ja yrittäjä omistaa 60% tai vähemmän, niin se voi helposti alkaa olla ongelma. Hyviä kysymyksiä kerta kaikkiaan. Siitä lähtee aina uudenlaiset tarinat avautumaan ja syventyy suoraan sit mitä kysymyksessä ikinä kysytäänkään. Hei, mä tuohon kysymyksiin vielä palaan sen verran, että Inka tuonne webin chattiin laittoi jo meidän LinkedIn-postauksesta viestin. Voin sinne vaikka itse jonkun tämmöisen hyvin matalan kynnyksen kysymyksen, mitä tuossa itsekin vielä laskee entisestään rimmaa, saadaan lisää kysymyksiä sen jälkeen varmaan syötettyä. Eli jatketaan keskustelua linkkarin puolella. Reima, voit käydä sinne sitten kommentoimassa ja palata vielä meidän mahdollisiin kysymyksiin sitä kautta. Samoin kaikki muut, napatkaa se tuosta chatin linkistä. Muussa tapauksessa omasta puolestani kiitos yleisölle, mutta etenkin Reimalle. Tässä tunti hurahti erittäin lennokkaasti ja päästiin hyviin aiheisiin. Mä sanon omalta osaltani kiitos ja toivottelen mukavaa keskiviikon jatkoa ja viikon jatkoa koko porukalle. Kiitos myös mun puolesta. Oli kiva. Toivottavasti oli hyödyllistä.